torstai-aamua. 04:33. Täällä jo syötetään armottomasti kohti metsän siimestä. Lähtee tuohon dugeen ajelemaan vähän siinä. Ja. Sitten levittää jotta se tuo alaskin päin. Eilinen päiväpä siinä tuli piittossa kävi jo. Ja. 5 tuntia mittasin luulleen Scania hallin lattia siinä. En kuitenkaan niin ahkerasti kävely ympyrää kuin Roope Ankka, että tulee semmonen uralattiin. Eipä siinä oikeastaan mitta yllätyksiä ollut. No se vaihelaatikon tuonne jonnekin vaihelaatikon kuppeeseen se vaihto semmosen venttiilin jonkun systeemi. Ei sen tuo kämmenen päällä, sillä oli se kansi siinä. Niin sanottu, sillä vettä oli. Vettä oli ja oli, että se on niinku vaihteen vaihtamiseen vaikuttava venttiilikoneesta, niin minä käsitin puhkaista. Ja ilman kuiva, jossa ei ollut mitään vikkaa, se epäili, vaan siinä on ollut huono patruuna ja se on sen takia turruttanut se kuivari, ja kun minä vaihan sen patruunan, niin se sen jälkeen heitti sen turruttamisen, että en minä ainakaan ole kuullut, että se on äänellä. Ui sootana! Minne tämä meni? Mene nyt johon! Menikö se tuonne simpuun? Saatana kun tuli äkkiä. Niin, vaihtoi uuden kuivarin patruuna siihen ja epäili, että se on vaan tosiaan huonosta patruunasta. Kun nehän vaihtaa kilometrien väliin, niin se on saattanut sattua se edellisen patruunan vaihto. Niin, miten ne on, en tiedä sitä huolto-ohjelmaa. Minä kyllä ainakin ruukasin omia autoihin ennen ensimmäisiä pakkasia vaihtaa aina. Aina viltteri, tuon kuivarin patruuna viltteri. Ja se teki painetestit siihen kuivarille, kun se kuului surruttava ja supsutteleva siellä hallissa sen tietokoneen kanssa sitä. Ja sanoi, että se on kunnossa ja sitten noksi anturiin ja no hytin kippauksen tuon lukon letku se joutui laittamaan, se oli halakin sen letkuun. Siinäpä se oli opereessa, mutta se 5 tuntia siinä menee. Vängälläkin tuommoiset pikkuhommat. Katsotaan ja kytätään sitä tietokoneetta vähän väliin. Yllätti mä poro melko iloisesti tosi. Mukava on jarruttaa vehkeellä, missä on jarrut niin kunnossa. Ei, mulla oli ihan jarruvoli pohjassa. Pidinkö minä edes kahdella käällä ratista kiinni, se meni oli juna suoraan. Mä lähellä se kävi se poro. Olisiko se vielä silmästä silmään kerennyt kahtoa? En kahtanutkaan niin tarkoin. No joo, semmonen tämmöstä se on täällä porohoitoalueella tämä valtioelättien kanssa touhuaminen. Joo, näytän sinne jo. Hilipasin yhden kuorman tuon sahalle. Sahalle tästä onko mitään 18 kilometriä, kun se on matka. Kukaan on siitä vähän nyt irto lumia pois. Parikymmentä taisi olla pakkasta.
En nyt kahtanut, vaan silloin kun edellisellä kuormalla tulin tähän. Niin, niin. Aika semmonen kuivakka keli. Jää vähän kyllä peliä asentoa tuo kärry, kun ajoin tuosta vaan pyöräytin tuosta. Sen verran tämän vastanen tässä, niin kehän alkaa tuota. Alkaa tuota pakittelemaan tyhjää, pyörittää tyhjää pyörittää tuossa rinteessä, että se liukkaaksi menee tämä. Ja kettingit ne jää mulla levittämättä, niinpä tiedän. Perkele kun jää, pitääkö ne ottaa vaan varovasti täältä, että ne ei lähde pyörimään, kun melkein pystyy jyrkkä se heinä tuossa pinoa. Ottaa vähän tälleen varo ennen. Joo, se on tässä tämä lyhyen matkan ajo siinä mielessä hyvää pakkasen, että ne ei tarvitse noita öljyjä olla. Öljyjä olla lämmittelemässä, kun panneet on öljyn lämmittäjän päälle kun tuota kävi tuolla sahalla mutka. Se oli melkein käen lämpöinen tuon pönttö. Kopaasin sitä tuossa äsken. Ovimissa ollaan tälle hiljakseen. Mahtaa parraansa pitää tämmöisillä kelleillä. Kävi tuossa välissä se vanha mersu hakemassa tuota pikkutukkia. Sillä oli jo puoli. Oho. Puoli nippua pohjakuormaa se otti tuosta asfaltin varresta tuota tullessa. Muutama eri erä puut. Mä lähden pyörähtämään. Sain tuota loppumaan sen numero sitten. Viikon puolitoista mitä ne on ollut. No. Ei vielä ainakaan Ouluun lähtöä tullut. Tuli lähtö tukiaika. No, kerkeenpä tulla käy.
Kerkeepä tulla käy. Anna tulla tullut jo. Käytty yhden tuhannen kuorman verran ainakin. Mutta mukavahan olisi tuota käydä verestämässä muista. Työn puolestakin käydä Oulussa. Kerkele kun pitkiä tukkeja. Mä tein hirveitä kestä laajuutta. Kerkele tuolta onkin, että nokka tasaa. Ei jää tuonne sitä normaalia lippaata. Tyhjään mitta ähkökuormia alkaa kiikuttelee. Joo, jos minä tälle illalle saan tämän ulos tämän Rainan, niin pitäisikö se perjantaina pitää taas liveä silloin alkuillasta. Saunan lämmittely live. Niin, tikutan mulla oli jo eessä. Oho, tää on korkealla nyt tuntuu tuo kärry olevan, kun pitää puita alkaa siihen laittaa. Persepallo. Mutta istun lämmittimen, mulla hikoo perse. Oli siinä kummelissa se, mikä se oli se äijä, se iso muusikko äijä, kun se meni sinne keikalle, millä ne ajoi. Mikä se oli se auto, kun ne ajoi penkin lämmitin päälle. Esitti, oliko se esitti biisi aina vain ja uudestaan. Oh. Polanne napsahtelee melko laaja. Ja vähän pikkusen niin ohi tästä pinohännästä, kun tuossa on just se aisa alla semmonen terävä pykälä, niin näitä saa tukijalakoja maahan, kun se on perset tuossa pykälän päällä. Ja tänne alas tänne tasaisemmalle auto kärjättää tuohon Nikaran päälle.
vähän rupeisi ne nuotutittamaan. No joku sanoi, että pestä tuota ikkunaa vai eipä se tuota... No ne kamerassa se tietysti voi näkyä tuon ylälaita, mutta tuossa kun se on... Tuo ressu hankaa, mutta ei ole alettu kiilottamaan sitä, että jos on siellä laittaa. No tuo... Kirkas ikkuna, okkehan alkaa tuota mustaa lasia ennen. Hankaamaan puhtaaksi. Sillä yhdellä videolla, kun oli kysynyt johtajasta hintaa tuolta Hiiapilta tuohon tuota ikkunan. 22 000 ruunua oli tuon hinta. Se ei varmaan kun irrallaan ottaa tuommoista samanlaista lasia, tuota, mitä pleksiä tuo on. Tuo on niin paljon karbonaattipleksiä. Niin, nää luulen, että 4 kertaa halvemmalla saapiko ostaa tuota irtopleksiä. Leikkaa itse. Ikkunassa, niin tuo musta ei oikein toimi. Muutenhan se musta ikkuna kyllä hyvää. Hyvää, tuo on viksumman näköinen, kun on musta ikkuna. Tuo vaan eteenpäin on tuota... Vähän huono, varsinkin kun se menee vanhaksi tuo ikkuna, että siellä alkaa tuo pisaamia tulla. Pisaamia ja ressuhankaumia. Olisiko tuossa hyvää tuo? Tähän reon. Melenko mahtaa. Melko mahtava kourallinen on. Oho. Tää meinaa nyökättä. Kosten tasaa. Ja nyt näkee ainakin koukut ottaa. Oliko se siinä? No olihan se.
näyttää niin oudolta, kun ei monestikaan ei näy. Mikä oksan karahka, niin tuon laitasuojan päälle. Oho. Kerkö se hyppii ja paukkuu, kun on kaikki jarrut päällä. Niin. Hypähtelee ylöspäin tuo kärri. Hipaa siitä lopulta, hipaa sua ei lasketa, niin se sanottiin pänskana. Hippasta juosti porukalla. No sielläkö sattuu olemaan tulla tyvi eteen. Tähän lähes sitten matkaan. Täällä on syystysä samoin päin tyhjä. Näin se nouse, ei se nouse vielä pystyyn kahdella puolella. Illalla kahtoon päätäsi jakson tuosta dieselsmugglarin. Pojat jopposi tuossa meidän kylän kohdalta ajavat polttoöljyä yli silloin 90-luvun puolesta väliä aikaan EU-hun liittyen Suomi ja Ruotsin vapaan tavaran liikkuvuuden ajalle. Ajavat jonkun miljoona litraa polttoöljyä tuota. Ruotsi. Hyvä dokumentti siinä on tuota. Kolmen puolen tunnin jaksoa, kun niitä oli. Poliisin ja tuon tullin videoarkistosta on kuvia, kun ne jahtasivat niitä ja pojat kiilasivat ojaan tuota tullin ja poliisin porukkaan. Ihmisille määivät tuota Lämmitysöljyä, kun se oli puolet halvempaa kuin diisseli täällä Ruotsin puolella, niin sehän oli melkoinen skandaali koko homma. Käykääpä kahtomassa SVT:n sivuilla on tuota, ei minun käsityksen mukaan ei vain kirjautumista ainakaan kaveri sanonut mitään, kun minä sille laitoin sen linkin.
niin. Käykääpä kahtomassa, minkälainen villillä, niin sitä mä oon ollut parikymmentä vuotta sitten. Se on niinku puoleksi ruotsiksi puhuttu ja puoleksi suomen kielellä puhuttu ja ne jaksot. Ja sitten siitä kun menee sitä, eli Aukon SVT-sivulle menee kirjoittaa sen dieselsmugglarina sinne hakukenttään ja se kun tulee se ohjelma-ikkuna sen näkyviin, niin sillä alaspäin sillä alalla lukee svenska ja meän kieli. Niin laittaa sen meän kielen alta näkymään ne jaksot. Niin. Siinä on meän kielellä sitten tekstit, jos niin se on niin semmoista jollain lailla ymmärrettävää suomea. Niin pysyy kärryllä, mitä siinä niin tapahtuu, jos ei kieltä hallitse. Niin pystyy kielitaidottomatkin kahtomaan. Se kannattaa kyllä kahtoa. Pojilla oli pikkusen niin bisnesideaa sitten. No viranomaiset yllättäen ei ollut ihan samaa mieltä. Tuosta ne ajoi tuosta meidän kylän läpi sitä polttoainetta. Sääli ja Aatto Suomen Ylitorniolta niin ajoivat sitä polttoöljyä. Mä voin melkein laittaa sen linkin tuohon, että jos minä saan, että se menee suoraan siihen meidän kieliseen. Ei tarvi alkaa sen kummemmin ehtimään sitä. No. Perkele. Kerran ovat kaikki päät on tukkeista tasallaan, niin just sanotaan, kun pitkiä ja lyhyitä on, niin meinaa kääntyä ristirankke. No, miten se tuolle jääkö näyttämään? Tehdä kääntää toisinpäin. Menisikö se siihen? Meni ja se vähän parempi. Entä tämä? Menisikö se piiloon tunne niin paljon? On siitä. Niin ne jää ne perkeleen kettingin. Mä ottaa käydä levittämässä ne vielä tuon. Semmos. No. Niin, nää tuohon varmaan tuohon roskeläpän kulmaan tarttu. Oh, mennäpä raittiin tuntoiseksi käli, kun kirkastuu tämäkin. Oh. Missä se on se ketti? Ketinki. No, mikä siihen tarttuu? Oks. Oksan pirulla. Mä nuo tuosta pois.
eivät tuota tökkää mihinkään, kun tänne tulee meitä. Kampettassa on kyllä liikaa päällä tuolla nosturissa. Pusakka on märkä. Ja kun kehtaa, niin taisi olla melkein vaihtokamppeet. Vaihtokamppeet. Tää kuiva teepaita yksi autossa aina tässä. Jos sattuu tuota... joku katastrofit. Hikoontuu ihan niinkö kunnolla. Huh. Vedään takki pois. Sen verran kuivustus. Rotsi. Lähteekö tämä heti valumaan alas, kun löysää jarrut? Mikähän se tämän numero oli? Se oli 40 muistakseni se loppu. Dokumentti. Siinähän se on. Otetaan tämä screenshottini. Näin torstaina otetaan screenshotteja ja huomen illalla otetaan sitten jotta eri shotti. Eikö se ole ihan sen kuulonen, niin se on suunnitelma. Oi ai ai. On se vaan hyvä tuo kahvi kun pakkas. Oho, ei nollata nyt. Ei nollata nyt. Telinappikin oli päällä, vai se haittaa? Melko hyvä vaahis. No se tuli just 43 kärsi. Auto on karva alle 29. Siinä on vanha koulu. Vanha koulu, missä sinne menee laajat? On nämä vähän valoja päällä, että näkee jotta. Tämä puske nyt tuota. Puske sieltä kantilta yli, sitten ei kyllä tuota. On ongelma kyseessä. Myötäsellä, kun se pukkaa yli eturattaan tuosta polanteelta. Tähän päätä vähän sivuun päin, niin ei näe tuota, kun tästä taloa sijutti laskeen. Siinä on kesämökki jolla. Siinä mukaan tuota nastamursketta käynyt. Ripauttelemassa tuohon risteykseen tai tähän vähän ennen tuota risteystä tuohon mäkkiin. Tuo on kyllä kans yhtä huijaamista, jos sanotaan, että tuolla niinku hiekotetaan ja saadaan pitoa aikaiseksi. Se ei kyllä pari kertaa ajat, niin se häipyy tuonne lumeen sekkaan toki. Kyllä se vaan on hiekka. Hiekka on ainut oikein hiekotusmateriaali. Suolahiekka. Nuo kivet saatana, niin ne mitään muuta kuin painuu tuonne lumeen sekka. Tähän numeroinen nämä oli, kun tähän eli jostain juontanut. Oliko niin nämä näitä samoja numeroita, mitä mulla nyt on kyllä? Oo. Niin, sehän se mulla jää vielä kirjoittelematta tuolla.
Komia aamun kajo, ei tämä nyt enää kajo ole. Kyllä tämä jo niin valakenne 8 alkaa kello on. Kyllä näitä talvella niin ihan ehdottomasti paras juttu on nämä auringon nousut ja laskut täällä pohjoisessa ainakin. Tämä on kyllä niin kommeita värejä näkyy, kun varsinkin auringonlaskun aikaan niin ihan semmosia melko violetteja on tuota puulatvatta, mikä on purppuraava, mikä väri se on. Ja sitten nämä tykkypuut justiinsa. Ei sen kommempaa maisemaa olekaan. Pakkasta ei, siitä ei voi niin sanoa mitään hyvää. Ei oo mun jutska. Sekä piteli sen kaappaan 10-12 astetta, niin se pysyisi tuo polannekin niin semmosena niin sanotusti pitävänä. Se ei niinkö... Se pysyy vähän niinkö semmosena jotenkin karkeana koko ajan, jossain 2-13 asteen pakka. Sitten kun se alkaa mennä tänne, että niinkö nyt 8-19 aste, niin se satana hiioutuu sitten niin silläksi nuo polanteet. Ja jo taas 10 ja siitä alaspäin, niin se on sama homma, se liippaantuu silläksi nuo jäljet. Vaan se siltä väliltä sitten, että sillä 2-3-14 asteen hujakolla kun on, niin se pysyy semmoisena jännän karkeana tuon lumen pinta, tai tuon polanteen pinta tuossa. Nytpä ne olisi petäjäpölökyt ajettu tältä päivältä. Kolme reissua tuota. Kävin kippaamassa ja nyt on rantakuorma kyytillä. Vasten auringonpaistetta. On välillä kirkkaasti killottaa aurinko. Nyt tästä ollaan aamullisella tilannepaikalla täällä kohta puoli. Eikö minä meni ohi? En minä vielä meni ohi. Missä se poro hyökkäsi tie. Kamikatse poro. Ottikohan tuon kerrasta opiksi. Tahtoo olla, ne on niin pölöhöjä elukoita kyllä, että ne ei kyllä älä. Nyt se tulee tuon kurvin jälkeen. Taatava näkyy kyllä täällä sutin jälkeen. Menikö ne suttiin mikään ratas, kun ne seisot? Ei, se pikkusen siinä on tos. Pätkittäin. Muistipalailee pätkittäin. On raitis, on keli. Miinus 15, miinus 20 sillä väliin. Mutta eipähän hanskat kastu. Jos ottaa positiivista haittaa. Pitäisikö se kirnota vähän vauhtia? Siinä on tuossa semmoinen jonto, vejätysjonto. No niin, ja joku henkilö on vaannut tietenkin ja keskellä tietä. No mene nyt saatanaa reunaa! Vittu kun ne ajaa saatanaa! Tuommoset helvetin välillä, kun on välillä olevat Siinä meni hyvät vauhit hukkaan. Sen näki jo, kun se sieltä kurvista tuli, niin se oli enempi minun kaistalla kuin mitä keskiviivan päällä. No siinä meni vauhit alle 60, saatana. Helvet. Tämä se on semmonen jännä kohta tässä. Karpilopalotiellä. Tässä on aina helvetisti lunta. Tuolla on korkealla paikalla, niin totta se tähän herkemmin sateelle. Helvetti, tässä on talvella niin varmaan 2 metriä lunta. Näkkeä sen maisemastakin jo, että tämä on oikein luminen mesta.
Skeleikalla tulla käymään täällä sitten syvän talavella. Tässä muutamia paikkoja varmaan on semmosia, missä ei tuota ole hirveen kivikko. Se on aika kivikkosta tuolla. No niin, ja taas seuraava tuli. Melko kivikkosta on tuolla, missä se tuli se keskitien kulkija vastaan, niin tuota, siitä kun nousi sitä mäkkää ylös, niin se on niin kivikkosta siinä, mutta tuota, tuossa se on tuossa vähän aikaisemmin oli, niin siinä se on tuo maisema sen näköistä, että se saattaa olla, että ei ole niin louhikko, että pystyisi kelekalla ajaa. No, sehän kiskotuttu. 4-5 tappavaa. Se on vähän pari peliä, mutta mutkaa. Mä en tiedä, miksi siihen olisi tehty nyt mutkat, niin tämä käytän isku pöllättää täältä laukkaa yli, vaan kun talavella tohi onkin noihin mutkin. Sitten vielä tuossa ennen tätä nousua, niin se kallistaa ulospäin tuossa tuo kurvin. Toi päivän valossa niin tuota, oikein lasettaa, kun ei pysty varastamaan siinä mutkassa ollenkaan. Nytpä sitä lähdetään lasettelemaan mäkkeä alas. Pannaanpa tuosta. Tuosta on niin pitkä aika, kun minä olen tämän mitannut tämän myötämäen tässä, että kuinka monta kilometriä se on pitkä. Onkohan se joku 6 kilometriä. 5-6 kilometriä. Saapi tuota hiihettämällä jarruttaa koko matka. Mikähän se siinä oli jarrutellut tuossa joku iso auto. Rippi nollille. Pannaan mä kirkkaaksi tuo mittaritaulu, kun näkyy olevan vielä yövalaistuksessa. Yövalaistuksessa. Tässä oli mukava talavella ajaa kahta puolen tässä ojassa. Mukavat vallit oli ja pehmeätä lunta. Lysti oli humpsaa tällä noista rumpusta yli tänne mehtätien liittymiä tässä. Niin ja ajan pohjillaan sitä saa ihan vapaasti, sitä ei kans kielen saatu. Käytän viime talven näin tuossa kylän pinnassa ajon, niin ojan laitoja myöten, niin polli sitten kahtomeen. Ja tää menee se korttihomma täällä, se moottorikelekka korttihomma, niin se on, jotka on saanut ennen, oliko se ennen tammikuuta 2000 vai 2001, kun se oli, 2000 se taisi olla. Elikkä ennen tammikuuta 2000, jotka on saanut niinkö ajokortin, niin niillä ei tarvitse tehdä sitä moottorikelekka koetta, että saapi sen kelekkakortin. Niin mulla se tuota täyttyy se pykälä niin komiasti kuin millä minä olen. Minä muista, riittikö se, että se T-kortti, jos oli ennen sitä, niin sen saa. Niin sehän mulla on ollut jo 95, jos se on. Niin, 95. 97, kun se, joo, 97 on B-kortti, niin ei tarvinnut käydä sitä kelekkakoetta tekemässä. Ei, minä olisin käynyt tekemässä, vaikka olisi pitänytkin. Kuitenkin tuolla ajettua semmoisia jälkiä myöten, missä ei kyllä varmasti pitäisi kyllä huono tuuri olla, että poliisit tulee vastaan niissä selekosissa, missä ollaan liikuttu kelekalla.
että reitillä ajanut sen, mitä on pakko ollut ajaa. Tuolla kyliä, mitä on noita pikkukyliä, niin kehtaa sillä talojen pihojen läpi rällätä ja rallata. Ei se ihan 6 kilometriä taida olla tämä. Nyt on 4,3 kilometriä tätä vielä pikkusen on tuon Kuivakan karisteeksen jäljellä tätä myötästä. Ihan mukavaa, antaa vaan 70 tulla tätä mäkkää alas. Ei tarvi hirveästi jarrutella. Jos joku tulee vastaan ja kuitenkin pystyy taivuttelemaan näihin mutkiin samaa vauhtia. Mikä siihen, onko se joku hakutyömaa tulossa? Oli tuo risteys aarrattu noin hyväksi. Sieltä ulkoa laittaa lumeen rajia, niin tarvittaisi liukkaalla polanteella olla. Ei se aivan 6 kilometriin mene. Oota, missä se menee tasaiseksi? Nyt ollaan tasaisella. 5,8 kilometriä on tuo mäki. Saapi rullautella menee. Kuusamossa ainakin on tuota myötämäki, että kun Oulusta päin kun tullaan, niin siinä missä Kuusamo 10 kilometriä kyltti, niin siitä mäenpäältä niin joskus 80 vauhtia, monesti on kyllä 90 on antanut rullata siinä notkossa tuota vauhia. Jos oikein sattuu tuota rullaava ja takapainoinen kuorma, että se niin työntää tavallaan vauhtia, niin sillä on päässyt sinne viitosteristeykseen asti, mitä siihen tullut. 8 kilometriä rullaamalla. Se taitaa se Kuusamo 10 olla, niin se tarkoittaa sinne posti eteen, eli ne Kuusamon järven rantaan. Ainakin ennen se vissi on ollut niin se kilometrimäärä, että ne on ollut posti, missä on niin keskusposti, niin siihen on ne kilometrit minun käsityksen mukaan. Niin ne sanoo, ketkä ennen aikaa ajanneet tuota, mutta ei ole tuota ollut sitä ympyrää siinä välissä, niin tuossa viitosteen risteyksessä, niin se on mennyt postin pihaan asti rullaamalla, kun on kokeille yöllä tulleet. Niin. No, se on ilmanen 10 kilometriä ollut. Siinä on välissä se säännö ja vaara, niin. Siinä se kääpi, jos oikein, ei saatu oikein rullaava kuorma olla, niin yhden kerran on ollut sillä, että se on ollut sitä vaille, että painanko kaasu. Se meni niin hittaksi vauhtia. Vaan niin, se vaan rullasi. Ja siinä on poroja käyty kuskaamassa jostakoon. Elukka kärry perässä näkyy olevan. Koittapaaka tulla. No ne joku jo kelekalla ajanut kylän pinnassa, en näkyy tuossa jalkakäytävän reunassa olevassa tässä menneen. Niin reitti tuohon kylälle tuosta suoraan ja jalka tuossa eessä tuon kevyen liikenteen siltan. Siitä yli ja sitten tuonne toiselle puolen Pajalan tietä tuohon
Torniojoelle. Siitä sitten pääsee minne haluaa. Säytän mä tänne tasa-aselle. Sinä tyttelikahto, oliko se metsäyhtiöauto tämä oli? Kahto pitkin. Ei oo vielä Torniojoen jäällä, ei oo jälkiä sinne, ei tohi kukkaan, eikä sinne kyllä tohikkaan mennä vielä. Sen verran virtaava on tuo, nämä sivuhaarat, ja se tässä mennessä pääväällä vielä, mutta nämä sivuhaarat, niin aika lailla virtaa vesittä, niissä ei hirveä ole. Se syvän talavella on tuossa ollut, niin siinä on semmoisia satanamoisia railoja. Viime talavi oli hyvä, kun se jääty kunnolla, kun se alkanut lunta tolskaamaan silloin. Niin se jääty kunnolla, niin se oli silleen, mutta se ensimmäinen talavi, kun mulla kelekka oli tässä toisessa talavi. Niin. Silloin siellä oli semmosia melkein telanlevyisiä railoja oli tuolla. Tuiskuttanut umpeen niitä, vaan ei sillä vettä juuri ollut, kun se on niin matala tuossa. Se oli matalalla vesi, niin se oli jäältä häipynyt se vesi pois. Oh, sehän kiskotuttaa tihkasti. Mikä helvetti? Valomainos tullut uusi tuho. Energy. Tää on se, niin joka mikä pejahalli, se ei olisi energia nimellä. Varma. Pakko ollakin jonkun energiayhtiön nimissä nykykustannuksilla. Jäähalli. On se Kuusamossa Evo Areena energia- ja vesiosuuskunta. Tulkaa. Rypyylikki. Semmosta se on tämä valssi. Talavi pakkasen. Joo, perjantai-iltana sitten 7 Suomen aikaa saunan lämmitys live. Jos ei mitään mullistavaa tapahdu.